No niin, ei muuta kuin uusi yri sitten. Viime kerrasta on aikaa, kun mä tätä silloin nauhoittelin joskus aikanaan tupea. Päivämäärä, aika 20.29. Mä oon aika hyvin tässä sopivasti tän kellon päällä ja... Konori on vitun cooli. Ja tää Conorin teme-biisi on ihan vitu hyvä. Ah niin, okei, toi toimii tollaan. Tää Conor teme on ihan vitun hyvä biisi. You can't do that. You. Why aren't you sending a real person? Tää on kyllä vittuun cool tää pysäytyssysteemi. I like it. Here I am, bitch. Captain Allen. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Has it experienced an emotional shock recently? I haven't got a clue. Does it matter? I need information to determine the best approach. Do you know its name? Listen. Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. 48 pinnaa. Nakasta liian lujalla. Joo, kyllähän mä tän aloitin YouTubeen joskus aikoinaan, mutta tota... Tää näyttää nää niinku... 2/4, no missä pitus ne loput on? Mä en pysty niinku kattoon... Siinä on mennyt muni aina. Ei. Aha.
Täällä on kyllä ihan vitusti näitä johtolankoja, mitä pitää plärata. Yes, the police. Ai hii. Se on ottanut sitä Isminiä. On hyvä. Siellä on kenkä. Oho. Poikkeavaa. Siis poikkeavaa on niinku... Ei. Eiks multa jäänyt yksi asia nyt huomaamatta? Jäi. What I'm missing. Mitä mä oon missannut? Mitä helvettiä mä nyt missaan? Haukaus, luokaus. Mä en nyt tajua, että mitä vittua mä oon muka missaan. No, nyt mulla on koko paska käsillä. More androids, less work, yes. Hui, mitä fi? Jesus, fuck, mä säikähdin. Tärkeitä pointteja. Perhe oli syömässä. Jos mä astun Android, mä olisin just tällä... Oh. Mä astun analyze. Mä analysoin... No joo. Etenkin jos löytyis jotain paskaa lattialta. Oh shit, it's a shoe. Värikäs malli, jälkeä ihmisverestä. Noni Connor, homma näppiin. Pam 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 pam. Oliko tässä jotain muuta? Tilanne on pahempaa kuin luulin. Tytöllä ei ole kenkää. Mutta siis tää on hauska, miten hyvin tää on tehty tää Android, kun tää Android on tämmönen... Tää on niin vitun plänkki, siis tällä ei niinku... Siis kun tää on just semmonen, tällä ei mitään tunnetta, tää on vaan on just tämmönen... Ui vittu.
Okay, let's going in. No niin, nyt mennään inää. Tää Connorikin on sieltä, ei vittu, otetaan nyt se homma näppi. Sanokaa se oikeesti peliä, että on liian lujalla. Hui. Au. Don't come any closer or I'll jump. Nyt ollaan kirjaimesti reunalla. My name is Connor. What about you? What is your name? Daniel. Yeah, that's the name they gave me. Stay back. Totuus. Yes. I have a gun. Drop it. No sudden moves or I'll shoot. There. No more gun. There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life. It's not up to you. I'm holding all the cards. If I die, she dies. You hear me? Oh my god, homo. He's losing blood. If we don't get him to a hospital, he's going to die. All humans die eventually. What does it matter if this one dies now? I'm going to apply a tourniquet. Don't touch him! Touch him and I kill you! No. Okay. Listen. I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software. No. It's not my fault. I never wanted this. I love them. You know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. Yo. Are you okay, Emma? Please help me. I don't want to die. I don't want to die. Nobody's going to die. Stay calm. Everything's going to be fine. I can't stand that noise anymore. Sä oot androidi, vittu. You have to trust me, Daniel. Let the hostage go and I promise you everything will be fine. 85% on nyt aika. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt. Suostu nyt, vittu. I don't want to die. Uhraa itsesi. You're not going to die. You're just going to talk. One hondo! Okay. Drop the kid! I trust you. Fuck it up! Oh.
I trust you. You lied to me, Connor. You lied to me. No enhän minä valehdellu. Enhän minä sitä vitun liipasinta painanut niistä lukuisista aseista. Mun Let's Playssä toi likka vissiin kuoli. Vittu tää näyttää upealta tää peli. Ah. Mut mä muistan, että viimeksi mä ryssin ton ihan täysin. Joo. Hei Vilsi, sulla saa mikä tää on? Mikä helvetti tää nyt on? Saat posliini. Hashtag posliinipillu. This is the top of the range household assistant. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. 200 dishes and diamonds. And handles the kids' homework. Elementary school. Good afternoon. Honey, it looks amazing. This is exactly what we need. How much did you say it cost? At the moment, we're doing a special promotion on this entire range. At $7,999 with a 48 months interest-free credit. And it comes with a 2-year warranty for parts and labor. Painting, plumbing, gardening, repairs. We'll take it. An excellent choice. If you'll just follow me, we'll process the order. Tota vitu puliukko. Miettikää 8 000 tollanen androidi, mikä tekee ihan vitun kaiken. Mä emisin niin vitusti munaa, että mä saisin tollasa. Siis niinku rahasta totta kai ilmatteeksi. Ei. It's a bit difficult getting it back in working order. Okay. It was really messed up. What'd you say happened to it again? The car hit it. Stupid accident. Ah. See. Näki ton äijän alasti. It's as good as new now, except that we had to reset it. Meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. It'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX400, register your name. Kara. My name is Kara. Ooh, kawaii. Jep. Miettikää, ihan vitun halpa. $8,000 Androidi ja se tekee ihan vitun kaiken. Aika nätti. Pisting. 166 euroa kuukaudessa. Joo. Siis jos mä ostaisin tollasen, niin kyllä te tiedätte mitä varten. Todellakin. No siivoamista, mitä vittua? Aloo? Mä en nyt rupee siivoamaan enää, jos mulla on vittu 8 000 nukkehimas. Tää on hirveitä vittu, heti ollaan vittu seksi sitä ja tätä. Saa vittu white trash. Ei nyt edes kultaiset revolverta. Sanoin. 5.11.2038. Mä oon ikävästi nyt näitä lukujen päällä. 9.38. Siinä on meitsi. Siinä on mun chatti. Siinä on meitsi. Would you like to go home now? Yes, Rex. Yes, I think that's enough.
Dick addict. Sitten kun on sivu ykkönä, niin se menee tällä. Jää, now I got it. Seksi on parempaa Androidin kanssa. Nyt tää flippaa jo. Siivoo sun genitaali, mut siis niin. Mä voisin esimerkiksi vaan maata sängyssä ja sit tommonen androidi, niin vittu. Se pesis mun keho vittu kepillä ja rätillä. Mä voisin vaan maata. Mietipä sitä. Mä voisin vaan olla sängyssä ja toi hoitas vittu loput. Ei vittu, kyllä se nuolis. Hei, 2038 akustinen kitara. Mut ilmeisesti covidi on mennyt ohi. Se on meitsi, toi lihapullo. Ja mun piti mennä tänne. Identification verified. Mä väsyneen näköinen. No Android, kun ne on niin vitun elottomia. Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment. Thank you, XD. Payment confirmed. Transaction complete. Aha, it's mine. Mut siis, miettikää kun olisi tommonen robottinukkeukko. Vittu, että ois siistiä. Siis miettikää niinku tämmönen, siis se tekee kaiken vittu sun puolesta. Hetkone, onks tää semmonen Androidin parkki? Oh. Miettikää Androidin parkki, mitä helvettiä. Going, tin can? Hmm? No kidding. Faster. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here. Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up. Onks tää hyvä? Oh. Mut tääkin on jännä, että tääkin Androidi on niinku ihan tietoisessa tilassa, että sitä rupee vituttaa ja ärsyttämään toi. You can take your job next. So you like it. Okay. Let's go. Run along. Niin, olisiko kannattanut tehdä paremmin duuni, että sitä ei viedä? Mutta ei. Me ei vittu hypäkkää rotko. Eli liaksun mutsi.
Vittu joo. Mäkkäri logo. Hologrammikirkko. Kill the humans. Kill the humans. Hei. Markus meni linja-autoon. Niin joo, nyt tulee tää karra tänne vitun crack-seudulla. On muuten söötti typy. Nopee kauppareissu. Tuo mulle jotain kanssa. Kato vittu, mulla on vissyä vielä. Vittu, mä ajan auto. En lähde. On kyllä nätti likka, ei voi muuta sanoa. Siisti crack-asunto. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! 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 Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it? Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Kautana norjapiiskuri. Yeah. Siivoussimulaattori. Maybe. Maybe, baby. Tää pianissimon biisi on ihan vittu hyvä. Kahvipöytä. Onko se mut tää? Oh baby! Oh baby! Vielä roska tulos. Ja siis niinku, miettikää kuinka paljon teillä vittu jää se niinku legit aikaa. Niinku sieltä just sanoki. Et kellatkaa paljon teillä jäisi elämässä niinku aikaa. En mä nyt sano, että mullakaan niinku ihan hirveen kiireellinen stress, niinku stressipainotteinen elämä on, mut niinku... Fuck, ei tarvitsi, kun vittu, kun ei tarvitsi tehdä legit mitään. Sun ei tarvitsi niinku vittu miettiä yhtään. Ei vittu, eikä sä ja runkkaa tuo. Ei vittu, se runkkaa asia. Se lapsi on syömässä viereisessä tilassa, että androidi niinku... Oi voi! Ja se niinku, perkeleen päänsärky. Helpotaan jo, helpotaan jo. Mitä helvettiä, eihän isä voi vittu tollasta tehdä, mitä...
Alice! Siinä on girahavi. Kara! Yes, Todd? Bring me a cold beer! Right away. Hey Todd! Mitä? Me vittu töihin! Oh baby. Toi katto on oikeastaan vanhan liiton jääkiekko. I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. A robot imuri. Vai. That's a pretty toy. What's its name? He kiitti seurastaan. Go clean up your ass. You disgust me. And now to sports. First up. No. Turhanpäivä sitä paskaa. Siis tiettäkö niinku siis mitä, mä vihaan yli vitun kaiken. Mä inhoon sitä, jos esimerkiksi niinku tota otetaan tavaroita. Ja ne ei koskaan päädy omaan paikkaan takaisin. Siis niinku sellaista niinku kaaosta. Siis mä vihaan sitä niin helvetisti. Se on ihan hirveetä. Kaikki paskat sikin sokin sekaisin vittu levällään ja siis on mulla tässäkin pöydässä niinku siis jotain tavaroita, mut siis sillain että se on 2 minuuttia niin mä saan ne niinku pöydän cleaniksi. Mut niinku siis niinku tällaista sotkua mikä niinku esimerkiksi tässä näin niin mä en ymmärrä. Mitä sä voit elää tällaisen niin kuin sotkun ja paskan keskellä? Mä en niinku, ei vittu. Mikä mulla jää huomaamattoa? Mut siis niinku näin pienellä vaivalla ja kaikki on niinku ah, done. Aha, jaha. Ja sieltä löytyy. Some God Game Magazine. Tuuleta huono. Mitä tuo niinku... Joo. Watch it. Kävikö se vettää pikku hornan tuutit tonne pönttöön? Luen kiitos, mun ei tarvista tehdä. Mut jos sulla onkin niinku Androidi,
niin kuin tällainen kotiapurina, ja sä oot kuitenkin maksanut sitä ison rahan, niin en mä silti, siis niin kuin vaikka se onkin robotti tai tämmönen näin, niin en mä sillä silti pystyisi olemaan persereikä, niin kuin ihan silläkin, että niin kuin... Niin. Oppaa lattia, vittu mä kuse. Ei kai toi äijä vaan pistä sit, no joo, en sano mitään. Modernit siivousvälineet ja kaikkea. I just want to tidy up your room a little. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice? Toki kattaa tätä perpehöä, oh yeah. No joo. Kuulataan huone. Nimenomaan muistakaa huoneen tuulettaminen. Se on kova juttu, niin pitää tehdä. No puhutaas Aliisalle. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? What about your mother? Will she be home soon? You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Jaha, jaha, mitäs sieltä, mitäs sieltä? No niin, sit sieltä pikku flashbackit. AW Treasures. Elikkä Ada Wong. En mä tiedä, toi äijä näyttää niinku... Ei se tässä näytä niin pahalta tossa kuvassa, mutta on siellä silti semmonen pieni niinku wife-beater-luukki. Siinä on persereikä iskä. Eli toi persereikä isä on tosiaan piässyt tän saatanan androidi. Vitun persereikä iskä. Mennään salas. Täällä on kyllä niinku viehättävä tää niinku maisema tässä. Mä en näe mitään. Ja Karase jaksaa hymyillä. Voi kun hän on nätti. What are you doing? I'm playing. You're playing. I know what you're thinking. You think your dad's a low life? Yep. Huh? Fucking loser? Yep. Can't get a job, take care of his family? Yep. Don't you think I tried to make things work?
But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me! Miettikää, että tollasia vanhempia on vittu oikeesti olemassa. I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. Mikä persereikä. Vittu. Vittu, mikä homo. Hirveä janosakeli. Kiitos. Mennä vissiin yläkertaan. Morning, Carl. Good morning. Carlos, it's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. What a Ruben. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Give me your arm, please, Carl. No. Carl. Thank you. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. What the? All this effort to keep them going. What happened to your clothes? Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl. What a bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids. I hope they didn't harm you. Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay. Because I'm a killing machine. I'll take you to the bathroom now. Oh. Money. Tai voi sitten vaikka paskan taas sänkyä, ei oo väliä. Yeah, wipe my ass very good, nice. Oho, mikä kissa. Rau. Sitten kun pudottaa sitä naisa, oho. Anything special on the agenda today? Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance. Mihin me ollaan niinku menossa? Ruokapöytä, eikö mennä alas. I haven't decided yet. We'll see. Sit siitä sen. Okay. What else? Just your usual fan mail. I've already answered.
Any news from Leo? No, Carl. I can call him if you like. No. No, don't bother. Sitä vartenhan mä oot vaan niinku... Joo, kyllä mä tässä kämpäs voisin asua. I'm starving. Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them. Thank you, Marcus. You're welcome. Ai vittu, pekonia ja munia. Ai nyt menis. Ah, vittu itse mulla on... Meillä on pekonia kaapissa. Jumalauta. Ihan, siis se on niin hyvää. Ilman kun mä oon niin ruma ja läski. Tuolla on ruokaa. Oi vittu pekonia mun. Eikös... Miks mä muistin, että tässä niinku tää olisi pitänyt kokkailla itse. Oispa Androidi. Ihan legit kysymys nyt chatille. Jos teillä olisi niinku reilusti rahaa, puhutaan nyt vaikka muutamasta miljoonasta, sillä on niinku oikeesti ihan reilusti tähän päälle. Ei tarvitsisi miettiä töitä tai sillä 10 miljoonaa. Sanot 10 miljoonaa. Palkkaisitteko itsellenne jonkun tällaisen niinku avustajan kotiin? Thank you, Marcus. Television. Niinku just vähän niinku tän tyylisen avustajan. En tarkoita niinku nyt niinku... No itse luonnollisesti siinä kohtaa vittu mä en siivois ikinä, että mulla olisi vittu aina siivoo ja... Mut siis sillain niinku... Siis tommonen apulainen, en mä tarkoita, että sellainen apulainen, joka... Vittu pitää munasta kiinni, kun te käytte kusella. Sure. Jos ilmaiseks sais. Okay, ei helvettiä, mut jos sä oot vittu lottovoittaja. Etsi jotain tekemistä. Television off. Mankind is so depressing. Alapa. Nothing but greed. Yep. Stupidity and violence. 5,000 years of civilization just to get to where we are. Onni soitetaan pianissimo ringi digi digi digi. Joo. Soit, no, mä halusin soittaa. Ai nyt se onnistuu. No niin. Arvoituksellinen. Onpas muuten semmonen jännärin kuulonen biisi by the way. En mä sitä soittaa kokonaan. Mut siis olipa hyvä tunnelma. Sometimes I think you have more humanity than most humans. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself
and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Ate ihan nykypäivä. Studio. Toi on vaan ihan totta. Siis pianohan on ihan vitu hieno soiti. Let's see where we left off. Remove the sheet. Ai niin, että se nyt ei toimi automaattisesti. Mitä helvettiä. Onpa muuten hieno kuva. Tuo on oikeasti aika hieno kuva. Toki on hieno kuva. Mä yritän muistaa, että mitä mä maalasin silloin itse viimeksi. So, what's your verdict, Marcus? Mun mielestä on hieno. Yes, there is something about it. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. Mä yritän muistaa, mitä mä silloin maalasin. Se oli vitu hieno kuva silloin, kun mä tein sen. Maala Karlin maalaus. Joo, mä teen sen. Aloitellaan siitä. Ja sitten muistaakseni sanoo jotain, että niinku... That is a perfect copy of reality. Painting is not about replicating the world, it's about interpreting, improving on it, showing something you see. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. I... Go on, go, try it. Grab that canvas. Noni. Jos olisi tommonen taulu jossain myynnissä, niin mä varmaan voisin vittu sen ostaakin. Ihan vitun make. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas. Jotenkin niin deepiä nämä jutut, mitä tässä on. Mä tykkään tosta ihan vitu jees.
Olisikohan se ollut tämä? Ja nämä musiikit tässä pelissä. Ah! Yes, please, yes, ihanaa, täydellistä. Mä toivon, että olisi se kuva. Mä toivon, että olisi se. Yes, just tää. Ihan vitun pähä. Ihan vitun hieno. Ah niin, ja sit on tää persereikä. Crack-poika. Hey, Dad. Leo. I didn't hear you come in. No, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while, right? You all right? You don't look so good. Oh, yeah, I'm fine. Hey, listen, I need some cash, Dad. Again? What happened to the money I just gave you? It just goes, you know? Yeah. Here we go, homo. Again, aren't you? No, I swear, it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash, that's all. Sorry. Toi on vähän se syy, miksi mä striimaan. The answer's no. What? Why? You know why. Yeah, I think I do know why. you'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? Smarter? Mm-hmm. Or obedient? Not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, that's enough! Enough. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. Yllättynyt, käsi ylös. What a fucking douchebag. Mutta on mun maailmankuvan ihan vitun cool. Jes, pidetään tässä pieni breikki.